Siinä on taas basillit nujertamassa kunnon työmiestä. Mitähän lie luoja tarkoittanut koko basillien heimolla, kun loi oikein asiakseen niitä? Olisiko tuo luullut, että meillä ihmisillä ja elukoilla on liian iloiset päivät tällä maan päällä, ellei ole koko aika basilia jäätämässä korvissa ja keuhkossa? Talavet menee rykiessä ja räkäänsä niistäisi. Häntä ne mahavaivat. Silloin sitä saa lentää pihan perälle, kun siipirikko rakentaa. Mikä se on se basilli? Minkälainen? Onko niinku sähkö? Ei sitäkään näe syhkäsemässä pylväjen välissä. Jaa, basilli. No sitä ollaan kahta mieltä, että onko se pallon vai sammakon pojan muutunen. Tarkkoja mittoja en tiedä. Vai enääpi niitä pieneläjiä? Vai et tiedä? On paha semmoisen tuntemattoman rähkän kanssa taistella havukan pirtissä ja metässä. Basilli on aggressiivinen luonnolta. Se kyttäilee aina tuvan kattoorsilla ja linja-autoissa. Jos hetkeksi heität varovaisuuden, se on samassa henkitorvessa sarraa. Ei jaksattele enää rähjätä. Lähetään havukkaan konsta. Hyvät Iitolta kuumaa juotavaa. No kuule Selemi, ei se hautaterva auta näihin nykyisiin basilleihin. Pitää olla kivihiiliterva. Se on musta ja väkevä. Väkevää kuin paloviina. No mitä se siinä selkään tuppaa, kun pitäis ruokaa laittaa? Anetkös siellä? Elähän nyt itameuhua. Minä kerran leikkasin lehestä isonnetun basillin kuvan. Onko tuo sitten tullut sauhuteltua sätkänä avaruuden myrskyyn, kun ei nöyllä? Avaruue. Vai jospa sille olisi löytynyt käytännöllisempää tarkoitusta pihan perällä. Olisi hyvä löytää sen basillin heikot kohdat. Ennen ne tappoi tuberkelibasilia lysolilla. Tai kyllä katsella senkin viruksessa on joltain suunnalta mutattuva pökeryksi, kun vaan tietää. Siinä olisi saattanut olla sen basillin mitat ja nahkan paksu. Huutokauppa. Kunnanlääkärin kuolinpesällä muun tavaran ohella tarjolla on runsaasti kirjoja. No, löysitkö basillin muotokuvaa? Huomenna. Kirjoja. Syömään siitä. Juntturat. Markkaa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas. Sitten myydään erittäin harvinainen kirjallisuus. Tässä on esimerkkinä katkismus, koulumaantieto ja kasvioppi. Olkaa hyvät, tämä on harvinaisuus tämä kasa. Viisi markkaa, herra huuto. Kymmenen markkaa. Kymmenen
markkaa, 10 markkaa. 10 markkaa siellä tarjolla. 17 markkaa. 17 markkaa. 17 markkaa. Toinen ja 17 markkaa. Kolmas myyty tälle herralle. Sitten seuraavaksi myydään. Kyllä Onni nyt potkii syylingit jalassa. Mitä se minua herraksi sanoi? En minä säätyläisi ole. 60 markkaa. 70. 70. 105. Terve. Niin. Onko se on poika? Ei voi. Onhan sillä nyt aikallis. Onhan sillä nyt aikallis ollut. Te pannu ne ulos sentään. Nyt ottakaa. Joo, joo. Sitruunoita. Päivää. Jaha, mitäs? Mikäs se on tuo keltainen tuolla ikkunassa? Tuo se sitro, että mikä on sen käytäntö? Joo, tämä sitruun. Niin. Se on hyvin ruokaisa hedelmä. Terveellinen ja monikäyttöinen. Tuotu Italiasta. Ja mitäs sä pet hintana sille? 3 markkoa on pyytänyt kappaleelta. No pistä 2, minä vien toisen Anselmille. Kusee kuin peruuntunut muurahainen. No, joo, ärhäkkä. Voi jumalauta! Saatanan paha hetelmä! Jos joku sisukas kettu eli näätäne löytää, niin taistelko se kanssa hampaat irves. Ai että jumalauta! Olet kerta kaikkiaan parrenta, että tunnet omiin kitusisi sitruunasi. Minä olin kuolla niiden kanssa myrkkyjä. Elää toista kertaa minua ahistele heillä sitruunoilla. No eihän niitä nyt sillain syödä pelkästään. Pieni pala teehen tai kalan päälle tai... Pistä ne säkkiä, lähetä laivalla Italiaan. Sitruunalla ei ole käytäntöä ihmisen tallovesa, niin. Vieläkin kielellä polttaa ja mahassa rylkkyvä. No, siinä on pikanellia. Korvaukseksi. Ettei jää paha maku. No ei maksa mitään. No. No oli se koettelemus vieläkin syömyksissä ellustella. No herrojen kotkotusta sellainen kauppa, että tilataan hetelmiä, jota ei voi syödä. Sinä saataisi triljoonia markkoja säästöä, jos jätettäisi turhan rihkamaluston pois. Armota, niin kuin tämä sitruunakauppa. No mikähän se on se normaali se herran olemus, kun pitää sitruunota syystä. Käyvät ensin kouluja parikymmentä vuotta. Särkevät atomia ja syövät sitruun. Onko se viisautta? Onko jotkut liialla viisaudella kiusattuja? On vielä minä se herra kysymyksen selvitän.
Ois tuokin muutenkin yhtä siisti kuin noin ne kirjoineen. Koko oma rehtori. Pihkaperse. Älä sinä, Iita, suotta ärhentele. No senkin. Meillä asuu puoli-ilmaiseksi. Kaupalla kävi eikä mitään keksinä tänne. Ei muuta kuin kirjoja ja sitruunoita. Sen kaiken kouho. Juttaa räkäkirmu. Uko on röhlä. Elä sinä enää kertaakaan minun lattiolleni. Tai lähet justiinsa tästä talosta. Minunko se pitäisi sinun räkälammikos luutata lattioilta? On siinä kanssa minulla muuan kotka. Te pöhti päivät pitkät lattioilla. Aloittaa paperia pyhi pois se tylykys. Kuuletko sinä rökäle? No? No elä nyt Iita ole milläsikään. Se on... Niin, että tällä maapallolla on paljon enemmän kiihyttäviä asioita kuin tämä, jos niitä alkaa ajankulukseen murehtimaan. No, onhan näillä saloilla syletty ihan kai. Suu kiinni! Äläkä viisettele yhtään! Hyvä kai sinun sinä on viisettele, kun ei tarvitse luututa. Etkä sinä tajua, pölyjä piisavi, että levität sairautta, kun reit ympäri lattia päivät pitkät. On siitä kanssa minulla pöhkö, kun ei tajua yhtään mitään aloittaa sitä paperia. No! Kuuletko sinä? Kuule, elää yhtään ärhentele, Iita. Se on nyt kerta kaikkiaan ihan selvä, että minussa ei ole ikänäni ollut rintatauti, joka koskaan tulekaan. Minä tunnen rintani siksi hyvin, että se kestää. Minä kyllä hengestymättä sahaan poikki 10 tuuman tuki, enkä ole vielä tarmoton poika. Se... Älä setsätele yhtä! Pyhi pois vaan kuule sylyks! Minä en sitä korjaa, sinä uskot sen niin! Kentaatkin vielä kiusata. Vaikka minä pesen sinun piikaset rytkys ja vielä evästäkin laitan. Niin kuin et mukaan tiedä, että minä saa juosta aamusta iltaan paikasta toiseen. Eilenkin putosin porraan lehmiaa kiessäni ja oli väällä hukkua. Kun sait minut itkemään niin. Eikä Anselmikaan saata sille mitään sanoa. Kahtoo vaan kun parastakin ihmettä. Enkä minä jaksa sen kanssa enää tapella. Ja saatan minä tästä lähteäkin. Niin saa sitten sylkeä vaikka pitkin seiniä lähen kerjulle. Enkä tule enää ikäläni. No niin, siinä näette. Ei sanan sanna. On siinä minun laukko. Sanoisiko sille jotakin vai olisiko aivan hiljaa? Kamala, kun se suuttukin kovasti. Mutta ihminen ei aina arvaa luokitella toisen herkkyystilannetta. Missä sitä olis paperia tai sanomalehteä? Missä? Niin kuin et tuota tietäs, kun kaiken päivää niiden päällä matkailet ja omia viisauksia selittelet. Etkä sinä ole viisas ollenkaan? On mukaan olevinnaan viisas. Ei, on siinä kanssa minulla yksi. Mitä pirua se Selmille rupesi huutamaan? Anselmi joutui aivan syyttömästi kiusalliseen välikäteen ja mokoamasta asiasta.
pienen pieni tippa sylkinestettä, joka osikseenkin yleisinhimillinen luonnon tuut. Vaikka olisihan tuo voinut jäädä sylkimättäkin. Mutta kun se russakka tuli niin omituisesti, oli kaikki sen torakas syytä. Mihinkä minä tämän paperin panisin? Mihinkä? Mihinkä tuon nyt arvaisit asetella? Pitäisikö se minun muistona pitää mitä? Koeta nyt oikein kiusata minua. Vai. No, Iita, elä. Kuulepas Iita. Suurten ajatusten raskas paino saa nyt joskus unohtamaan ulkonaiset epäolennaiset seikat. Epäolennaiset menetkö siitä? Kuule Iita, enhän minä eikö tahallani lattialle sylkin. Enhän minä huvikseni yritä sinua kiusata. Minä vaan säikähin, kun sinä oot niin kovaa itkemään. Enkä minä syle lattialle enää ikinä. Jos muistat parikaan kertaa minussa uhkailla. Jos minä kerran tai kahdestikkaan sylkäsen, niin sano heti, armota. Hei, Iita. Annapa varsi anteeksi. Tehdään ikuinen rauha. Jos heität itkemästä, niin minä ostan sulle paketin verokahvia. Minko? Voin minä ostaa 2 paketin. Jos minä saan 1,000 markkaa ennakkoon työjohtajalta, jos se on tänä iltana kämpiin. Oonhan minä tuonut sinulle jäniksiä, lintuja ja kaloja, kantanut sinulle vettä, tehnyt heinä ja vaikka mitä. En minä ole niin paha mies kuin kaikki usko. Jossain on varmaan metsäpalo, kun aurinko on niin himmeän näköinen ja kitku haisee. On varmaan ukkonen jysäyttänyt jonnekin, kun näyttää niin mustan puhumalta. Tänään tuli Iita rokulipäivä. Rehtori, paskanärri, kouhot. Rokulipäivä, joo. Metässä kastuu kohta. Iita pahalainen sotki sinut kiusalliseen välikäteen. Alako sinulle huutaa ihan syyttä? Mitä siitä, sillä oli huono aamu? Mikä se on se välikäsi, sanoppa? No en ole nähnyt. Eikö intialaisilla sellainen tai muilla villielukuilla? Tai sitä vaan sanotaan yleisesti, että ihminen joutuu välikäteen. En tiedä. Milloinkahan? Saapihan nähdä, milloin ne alkavat ne atomihommat. Eihän sitä niin kallista pommia eli ne turhan tautta rakennettu. Ne on ankaria tärskösiä. Sinä maanpiiri letkahtelee ja savu pölisee. Ja ihmiset röyhtäilevät ratiohöyryjä. Röyhtäilevät ratiossa. Tiedätkö, missä on huuhka ja vuori? Tai kärppäperä Suolamesta lähtevä joki? Kyllä joo. Olehan minä sielläpä joskus käynyt. Minä kerran jahtasin soivaa mehtova huuhkamme rintuksessa. Putosin 1 metriä syvään koloon. Pyssy laukesi ja lintu lähti, ei siinä mitään. Mutta siitä lähti luola, joka vei sen vuoren sisään. Minä seuraavana päivänä hain kynttilöitä ja tutkin tarkemmin.
se luola päätyi maanalaisen joen varteen. Asia selvisi minulle heti. Siinähän meillä on atomisuoja, kun ne huimat alkavat poltella sitä atomimiilua. Kyllä Huuhkamen kallio muutama atomin kestää. Mitenkä kauan siellä, mitenkä syöminen ja lämpö, jos vaikka talvella? Aloitetaan vasta isku. Mutta tästä eläinhisaa kenellekään en ole minäkään. Se täytyy tutkia ja suunnitella. Joo. Ei, minä kiipeen ullakolle mietiskelemään. Puhutaan myöhemmin. Selvi! Borneo. Borneo. Kummalta särähtää? Born. Miten ne maanmittarit tuommoisen nimen? Born. No. Saattaa olla hyvinkin osuva ja luonteenomainen nimi. Borneo. Ja maapallon ala-asento. Ja normaalisen herran olemus. Vaan eipä jaksa tänään aivoja reistata. Ihmisellä on tässä avaruudessa kusiaisen valtuudet. Ei se tajua aina tarkalleen mitä tekee. Edes vastuuta. Vaan ei ole rauhaa. Akat huutavat ja itkevät auringon noususta alkoi. Ja suuret ajatukset jurottavat pääkopassa kuin ukkospilvet. Kun vaan pääsisivät ulos sellaiset siniset ajatukset. Täällä ne ovat kuin homehtunut lehmän rieska. Tai meidän haukirantakivikossa vihreitä. Kaikista mukavin on sellainen sininen ajatus. Tai sellainen kuin taivas on tulipalo pakkasella. Ei punainen eikä keltainen. Tai sitten semmonen kuin pontikko. Ruskeassa lasipullossa, jossa on konjakkipullon korkki. Mutta tällaisia ajatuksia saa meikäläinen kiinni niin harvoin.